Minä tästä kokkelen ojan ylitystä tuolle puolelle. Tämä upottaa kyllä tuossa. Vittu, se tästä männöön, niin jo on sitten. Jo on perkele. Katoottaa. No se minä kokkeilen. Kaikki on kokkeiltava.
Ei jos sen kuin pari puuta panis tuohon alla. Perkele pelottaa. Perkele, mikä peli, näittekö? Saatana. Män ajan yli, jotta heilahti. Voi vittu, että pelotti. Perkele. Voi jumalauta, mikä peli on, saatana. No voi perkele. No on perkele vehe, saatana. Voi perkele. Pelotti helvetti. Voi perkele. No nyt tässä eri saralla on. Tässä on aika pehmeä.